No niin, tämä on Kulttere, minä olen J.P. Koskinen, sinä olet KK Miettinen. KK. Ja tässä on Sami Jaffa. Mä en ole muuten kattonutkään tätä takakansia. Siinäkin on Sami. Itse siinä on Sami Takamäki. Joo, vähän nuorempi versio hänestä. Eli Sami Jaffasta varmaan riittää, kun sanoo Hanoi Rocks ja ehkä muistuttaa vielä Soundtracker. Ja Soundtracker oli se hyvin suosittu televisio-ohjelma, jossa Sami Jaffa kiertelee ympäri maailmaa ja tutustuttaa meitä erilaisiin musiikkityyliin. Oletko seurannut sarjaa? No, ensimmäinen tuotantokausi on kyllä seurattu, se toinen jäi vähän sitten ehkä kesken. Mä katselin ne säntillisesti alusta loppuun asti ja paikoitellehän oli aivan loistavia musiikillisista syistä. Silloin kun ne oli loistavia, ne oli nimenomaan musiikillisia syitä, mutta Sami hoiti homma hyvin. Luonteva kameran edessä ainoastaan silloin, kun tuli niitä paasausosia, kun piti jotain syvällistä jostain isommasta asiasta sanoa, se teksti kuulosti vähän siltä, että se oli kirjoitettu Samille. Niin, joo, että lukee paperista tässä. Nimenomaan. Niin, tässä joo. Kirjassa on hyvä veto, kuten myös siinä Soundtracker-kirjassa, että siihen on Tommi Liimatta, itsekin muusikko, mutta loistava kirjailija, hieno mies muutenkin. Tommi Liimatta on otettu kirjoittamaan tuohon. Mä kuvittelisin, ja vaan siis kuvittelisin, että on tehty sillä tavalla, että Sami Jaffa, joka on hyvä kertoja, jolla on todellakin tarinoita, on kertonut ja Tommi on toimittanut, tehnyt siitä erittäin hyvällä groovella, mikä basistin kirjassa on erittäin varmaan olennaista. Hyvällä rytmillä kulkevan, erittäin helppolukuisen ja mukaansa suorastaan tempaavan kirjan. Olen ihan varma, että kenelle sitä pitää enemmän kunniaa laittaa. Seikkailut on tietysti kaikki Sami, mutta se, että se on noin hyvä lukunen, niin kyllä mä veikkaan, että siinä on Tommillakin osa pelissä. Niin. Ja tämähän myös, kun siis kysymys on, tie taipuu oma elämä kerrasta, niin se myös hyvin valaisee Soundtrackerin taustoja. Miksi nuori mies, nuoresta pitäen mies on ollut kiinnostunut niin hyvin erilaisista musiikkisuuntauksista, kuinka on suorastaan yltiöpäisesti kokeillut kaiken näköistä musiikillisesti, mutta myös sitten kemiallisesti ja vähän luonnontuotteellisestikin. Muutenkin ei ole ollut tietaipua, mutta muutenkin on liikkeessä, siis fyysisestikin aika paljon niin koko ajan tien päällä. Menossa sinne sun tänne, vähän semmoinen levoton sielu. Joo. Tai en tiedä levoton, onko utelias vai levoton, mutta utelias. Uteliaisuus voi tehdä levottomaksi myös. Uteliaisuus on aina hyvä. Levottomuuskin voi tuottaa hyviä tuloksia. Sami Jaffan ensimmäinen sana oli bussi. Bussi, no niin, se kertoo jotain, että heti oli tekin mieltä bussi, sillä voisi päästä johonkin. Nimenomaan. Niin. Ja varsinkin kun tällään varttuneempana herrasmiehenä lukee tätä kirjaa, niin välillä oikein niin kuin hirvittää semmoinen. Onko se sitten sitä levottomuutta vai uteliaisuutta, jonka vallassa herra Takamäki niin paikasta toiseen, seikkailusta toiseen lähtee. Niin. Siinä on tavallaan tietty oma logiikkansa, mutta en mä olisi missään tapauksessa omasta kotooni lähtenyt noin usein pois, muuttanut maata, siis kaupunkia, maata, maan osaa. Niin. Nostan hattua. Ehkä sen takia se on mukava lukea senkin takia, että itse on niin paikallaan oleva ihminen. Ja olen jo silloin nuoresta pitäen niin kuin enemmän tykännyt olla paikalla niin kuin vaihtaa paikkaa. Niin, koska tavallaan sitten Sami on niin kuin seikkaillut meidän muiden puolesta. No, se on ihan hyvä. Joo, se siinä Soundtrackerissa se mitä katoinkin, se oli niin kuin juuri se liikkuvuus. Mä tykkäsin siitä, että se nyt kuitenkin meni vaikka mihin paikkoihin. Kyllä. Silleen oli niin kuin mielenkiintoista seurata sitä. Sitä, että kaikenlaisiin kolkkiin hän itsensä tunki. Kyllä, hän ei ollut mitään niin kuin maailman parhaita lomailukohteita ainakaan. Niin kuin kaikki, jos nyt muistan oikein. Niin. Ei. Kyllä, ja tässä kirjassakin tulee se niin kuin taas kerran jonkun verran aikanaan Samia tuntevana, kun se oli semmoinen hontelo pieni poika, vaikka se on pitkä, mutta se on hontelo, niin aina niin kuin hirvittää se, että pitääkö se niin kuin joka helvetin, kun jostain kuuluu jotain pientä rytmiä, niin joka paikkaan mennä kurkkaamaan. Ja niin. Siellä on sitten karpaaseja ja narkkareita ja kaiken näköistä muuta porukkaa, mutta
hengissähän tuo tuntuu vielä olevan. Yksi hyvä puoli tässä kirjassa on se, että se ei ole missään tapauksessa niin kaunisteltava, kaunisteleva. Mm. Ja vaikka siinä hanoroksista puhutaan, siinä myöskään glamouria eikä glämiä, siinä on paljon muutakin mukana. Että myös sitä tähteyden toista puolta, saatika sitten niin tämmöisen ammattisoittajan toista puolta, kuinka raadollista se joskus se leivän repiminen on. Ja kuinka joutuu tekemään välillä muitakin töitä. Kyllä, mutta tämä on niin kuin syksyn kuuma sanahan, syksyn uudet, siis tämän syksyn värityskirjat ovat olleet elämäkerrat, jos olet huomannut. Siis elämäkerrat on tullut tosi paljon, mutta mä nyt uskoisin, että tässä nyt kuitenkin kannessa komelee henkilö, jonka elämäkerran niin kuin luen tässä kun ehdin, koska se minua kiinnostaa. Minua ei esimerkiksi ehkä kaikki muut syksyllä ilmestyneet elämäkerrat hirveästi kiinnosta. Ja tietysti on elämä ja on elämä, sanotaan nyt kauniisti näin. Mutta jääkiekkoilijoiden elämänkerroistahan me kaikki olemme äärimmäisen kiinnostuneet. Joo, kyllä tietysti niitäkin nyt sitten jonkun verran on tullut ja varmaan tulee vielä lisää ehkä. Näin tuolla kylillä kerrotaan. Mm, kyllä. Mutta mielenkiintoista kyllä, tietysti tämä kun mä puhuin niistä värityskirjoista, niin aina niin kuin joku buumi tulee, mutta tämä on niin kuin, ehkä tämä on vaan sattumaa tälle syksylle ollut, näitä on tullut niin paljon. Mutta sanotaan vielä sen verran, mä oon entinen Hanoroks-fani, mihinkä se fanitus sitä häipyisi, vaikka bändi teki sitten eri kokoonpanoilla ilman saamia faa huonompiakin levyjä, niin mä oon hirveän tyytyväinen siitä, että Michael Monroesta tehtiin hyvä elämäkerta, Sami Affasta tehtiin hyvä elämäkerta. Mm. Joo, se on ihan kyllä. Hän mainitsi Andy McCoyta, josta on tehty yksi tai kaksi elämäkertaa. No, tässä listauksessa ei puhuttu siitä mitään. Kyllä, kyllä. Täällä on, ne on kuviakin löytyy. Mad Juanasta, niin senhän me olemme käyneet jopa katsomassa. Ja Mad Juanahan oli Hämeenlinnan keikallaan erittäin hyvä. Se on kyllä totta, kyllä. Jaaritellaanko vielä Sami Joffasta 2 minuuttia vai käydäänkö äkkiä läpi Ken Bruania? Katsotaanpa nyt muitakin kirjoja on tullut tämä, niin. Ei ollut ainoa. No, tästä tietyistä syistä niin jäin vähän näiden omien vakisuosikkieni kanssa, heidän tuotansa kanssa vähän jälkijunaan. Nyt olen lukenut taas pari Ken Bruania, eli tämä irlantilainen rikoskirjailija. Ja tässä näissä Ken Bruenin Burgatoryssä ja Green Hellissä, jotka on molemmat näitä Jack Taylor-romaaneita, sitä sarjaa, missä toteutuu taas se Ken Bruen totuus, myrkkisääntö. Mitä lähempänä Ken Bruenin kirjat tapahtuu Galwayta, joka on kirjailijan ja myös Jack Taylorin kotipaikka, sitä parempia ne on. Mm. Kun se menee Lontooseen, ne on keskinkertaisia, kun se kirjoittaa Amerikasta, ne on paska. Ajaa. Hei, onko näitä muuta käännetty edes? Sinä puhut nyt sujuvasti, mutta nämä ovat niin kuin originaaleja alkuperäiselle kielelle, ei todellakaan suomeksi siis. Perskatti, osaatteko englantia? Niin, kun nämä on jollakin vieralla kielellä ihmeellisiä kirjaimia peräkkäin. Joo. Burgatory, hän lausuu sen suomalaisittain. Kirjassa oli loppupuolella yksi hämmentävä kohta, kun yhtäkkiä Jack Taylor, joka on siis seikkaillut noin 10 eri romaanissa, niin uudelle kapakkaystävälleen kertoo, että joo, tämä tapahtuikin jo kirjassa nimeltä Se ja se. Eli se romaanihenkilö puhuu kirjasta, jossa hän on seikkaillut. Ja se oli mun mielestä jotenkin järkyttävä, pysäyttävä kerronnallinen keino, josta tuli heti mieleen Kurt Vonnegutin Mestarien aamiainen, jossa kirjoittaja ja kirjan pääosan esittäjä, siis fiktiivinen hahmo, joutuvat vähän sanaharkkaan. Niin. Heille tuli erimielisyyksiä. Minkä innoittamana mä kirjoitin muuten aikanaan ensimmäisen romaanini, jonka jopa lähetin kustantajalle ja jonka kustantaja kiitti vaan, lähetti kiittävän nopeasti takaisin. Sanoit, että tämä kuuluu varmaan sinulle. en muista enää kirjan tai käsikirjoituksen nimeä, mutta muistan sen, että se lähti koko lähtökohtaa oli se Kurt Vonnegutin kirjasta blokattu kirjailija ja kirjahahmon keskustelut ja tapaamiset ja erimielisyydet. Villy Virtanen oli pääosa esittäjä nimeä, en muista sen kirjan nimeä. No niin, mutta tämä oli tässä. Joriitti. Ken Bruen. Palaamme asiaan.